Joo, ensimmäistä kertaa kun mä näin tämän linnan, mä olin 9-vuotias. Mä oltiin perheen kanssa Skodalla matkalla Hammerfestiin ja tuolta Kalliolta heideltiin Seppo Viljen kanssa käpyjä. Ja enpä silloin arvannut, että tulen tänne tekemään töitä. Ja tämä on ensimmäinen kerta kun mä näin tämän talvella. Tuleva teos, Aulissa oli se linna vedessä, nyt tämä linna on lumessa. Tämä vähän menettää kyllä sitä salaperäisyyttään silloin, kun täällä on katos ja katsomo ja kaikki se tavara ja rekvisiitä, mikä tarvitaan festivaalia varten. Nyt tämä näyttää arkiselta ja vähän pienemmältä, mutta hurjaa on tietysti kuvitella, että mitä se elämä on ollut siihen aikaan, kun tämä on rakennettu. Tämä on tehty sotakoneeksi, vartiopaikaksi ja Lassi Nummi on kirjoittanut siis Linnan vedessä kronikan, jonka Aulis on nyt sitten säveltänyt. Ja niitä kaikuja, mitkä näihin kiviin on jäänyt ja tähän laastiin ja ne askeleet, jotka täällä on aikanaan otettu, ne saa muodon ensi kesänä Aulis Sallisen teoksessa Linnan vedessä.